infoon koskien rakennetun ympäristön tiedonhallinnan uudistamisen toimeenpanoa. Eli meillä on tullut lakimuutoksia ja kunnille ja maakuntien liitoille on tullut siitä uusia velvoitteita. Ja sitten haluaisin myös huomioida meidän ruotsinkieliset kunnat. Jag vill också välkomna de svenskaspråkiga kommunala experterna. Ni var några som anmält till exempel från Vöra och Pedersöre. Välkommen. Den infon hålls på finska, men jag vill påminna om att understöd också kan sökas på svenska och att materialet också finns på svenska. Kyllä. Ja vi kan byta tillbaka till finska nu. Sitten voitaisiin kysyä, että näkyyhän esitys sinne, huikkaako Sanna tai Henrik? Kyllä näkyy. Hyvin näkyy, Jemina. Hienoa. Ja voisin itse asiassa tässä vaiheessa pyytää, että haluatteko laittaa kamerat päälle, voitaisiin esitellä, ketä me kolme kaikki ollaan ja mikä meidän tehtävä tässä infossa on ja missä asioissa teihin voi olla yhteydessä. Mä laitan tuossa Jarmon mikin kiinni, sieltä kuuluu jotakin. Älkää huoliko, jos teitä täältä mykistellään, me laitetaan mikkejä kiinni, jos tulee ylimääräistä ääntä. Mun nimi on tosiaan Jemina Suikki, mä toimin ympäristöministeriössä erityisasiantuntijana. On ollut teille varmaan Ryhti-hankkeen aikana tuttu ja sama työ vähän niin kuin jatkuu, eli minä vastaan näistä kuntien ja maakuntien liittojen avustusten hankkeiden toimeenpanon tukemisesta, eli toimin näissä hankkeissa valvojana, jota jo toivottavasti teillekin mahdollisimman monille ja jopa kaikille sitä avustusta myönnettäisiin tällä hakukierroksella. Ja ole hyvä, Sanna, haluatko vaikka ottaa meidän puolelta seuraavaksi puheenvuoron? Joo, tervehdys kaikille. Mä oon Sanna Käyhkö ja suunnittelijana tässä Ryhti-hankkeessa ja pääasiassa siis näihin avustuksiin liittyviä käytännön asioita, kuten hakujen avaaminen ja muu tämmöinen, niin sellaisissa asioissa voi olla muuhun yhteyksissä. Kiitos Sanna, ja onko Henrik seuraavaksi? Joo, tervehdys kaikille täältä Suomen ympäristökeskuksen Viikin toimistolta. On täällä tänään. Ja mun nimi on Saare Henrik, työskentelen Ryhtitiimissä Sykessä. Ja mun vastuulla sitten erityisesti viestinnän, asiakastuen organisoinnin ja sidosryhmäyhteistyön juttuja, mutta myös tämän maakuntien tukemiseen ja niissä kuvioissa ollaan saatu varmaan tavata aikaisemmin ja mukana myös tällä kierroksella on kuullut, että saisin olla myös mukana tuossa arviointiryhmässä tänään kertomassa ryhtikäyttöönottojen tilanteesta ja näkymistä teille. Ja jos näistä herää kysymyksiä, niin kysykää ihmeessä infon aikana. Hei, kiitos Henrik ja Sanna. Kuulette heitä tässä esityksen aikana sitten myöhemmin. Siellä tuli Katrilta hyvä kysymys chattiin ja vastataanpa siihen heti tässä seuraavassa kalvossa. Elikkä tosiaan meillä on 1,5 tuntia aikaa tässä. Loppuun on jätetty aikaa keskustelulle, eli ollaan mitoitettu tämä meidän esityksen sisältö sillä tavalla, että pystytte kysymään ja toivottavasti vastataan mahdollisimman tarkasti teidän kysymyksiin. Tosiaan tämä esitysosuus tallennetaan ja tallenne julkaistaan Ryhti-verkkosivuilla ja jaetaan kaikille, jotka on tähän infoon myöskin ilmoittautuneet. Ja kerron jo heti, että käytämme tosiaan konekielistä sitten tekstitystä, jotta tallenne pystytään myöskin laittamaan saavutettavuusvelvoitteiden mukaisesti jakoon tuonne nettiin. Ja pidetään sitä siellä sen aikaa, kun tämä hakukierros on käynnissä tai hakuaika. Sitten ne sieltä poistetaan, koska harva siihen palaa sen jälkeen, kun hakukierros on päättynyt. Ja tosiaan esityksen aikana voi esittää kysymyksiä tuonne chattiin laittamalla ja kerätään niitä sitten vielä lopussa ja pyritään vastaamaan niihin. Toki jos joku akuutti asia tulee siinä, että haluaa just johonkin jonkun vastauksen, niin saa nostaa kyllä kättä pystyyn ja ottaa sitten puheenvuoron. Pidetään mikit ja kamerat kiinni, jos ei ole esiintymässä, mutta voi tosiaan avata sitten kameraa ja mikkiä, jos haluaa kysyä ihan ääneen jo kysymyksen. Hyvä. Lähdetään etenemään sisällöllisillä asioilla. Eli tosiaan, mitä kuulette tänään? Vähän
taustaa siitä, että mikä tämä kuntien ja maakuntien liittojen rakennetun ympäristön digitalisaatio-uudistuksen toimeenpanon avustaminen on, mihin se kytkeytyy ja mitä uusia velvoitteita on tullut. Eli käydään pikkasen taustutusta siitä, koska tämä avustus on kytketty nimenomaan tähän lainsäädännön uudistamiseen, niin se on syytä käydä läpi. Sitten ryhtijärjestelmän käyttöönotto. Henrik kertoo meille hieman, että mitä mahdollisuuksia on ryhtijärjestelmän käyttöönotossa ja mitä pakollisia toimenpiteitä on sinne Suomen ympäristökeskuksen suuntaan, jotta saadaan sitten kytkettyä teidät ryhdin käyttäjiksi. Sitten käydään vähän niitä avustettavia toimenpiteitä läpi, eli mitä tällä rahalla saa kattaa. Vähän arviointikriteereitä ja sitten avustuksen hakemisesta kertoo Sanna sitten tarkemmin. Ja myöskin tuosta yhteishankkeiden toiminnasta. Ja mennään pidemmittä puhetta eteenpäin. Mä siis katan tästä näitä ensimmäisiä osioita, niin jatkan esiintymistä. Eli tämä tiedonhallinnan uudistaminen. Meillä ei yleensä valtionhallinto käyttää lyhenteitä tosi monissa tämmöisissä hankkeissa, ja musta tuntuu, että tämä meidän avustuksen nimikin on hirveän pitkä, mutta sitä ei ole päätetty nyt lyhentää. Jos joku keksii jonkun hyvän lyhennelmän, niin voi laittaa tuonne chattiin, niin voidaan harkita jopa käyttöönottoon, niin se olisi helpompi. Näistä puhutaan yleensä myöskin ryhtiavustuksina, koska meillä on ollut ryhtihanke ja ryhtijärjestelmä, mutta tosiaan haluan myös korostaa sitä, että ryhtijärjestelmä toki otetaan käyttöön, mutta siellä on sitten velvoitteita, jotka koskevat nimenomaan tätä tiedon muotoa, eli tulevaisuudessa kaavat ja lupatiedot tuotetaan valtakunnallisesti yhteenmukaisissa tietomallin muodoissa, ja nämä on määritetty ryhtihankkeen aikana nämä yhtenäiset tietomallin muodot, jolloin sitä tietoa tuotetaan. Lupatietoa on aina tuotettu tietomallin muodossa, ja jos ottaa vaikka maakuntakaavoituksesta, niin siellä on ollut tämmöinen HAME-kaavatietomalli, eli nyt on tarkoitus vain yhdenmukaistaa näitä tietomalleja, jotta meillä tieto virtaisi eri järjestelmien välillä paremmin, ja me saataisiin sieltä koottua tietoa paljon paremmin sitten käytettäväksi koko yhteiskunnan tarpeisiin. Sitten tulee se tiedon toimittamisvelvoite, joka on toinen, eli koskee nimenomaan sitä, että tietoja toimitetaan sinne kansalliseen rakennetun ympäristön tietojärjestelmään ryhtiin, jota Suomen ympäristökeskus hallinnoi. Eli täällä siis on tässä vaiheessa tapahtuu se, että eri kaavavaiheissa tietoa toimitetaan ja myöskin sitten lupavaiheessa ja haetaan vaikka pysyvä kaavatunnus ja myöskin sitten pysyvä rakennustunnus tuolta järjestelmästä. Näistä saa kyllä lisää tietoa, mutta ajateltiin, että ehkä ei ihan niitä kaikkia vaiheita käydä tässä läpi, koska nämä on aika hyvin selitetty meidän verkkosivuilla ja sitten voidaan järjestää muunlaisia infoja ihan tähän perustiedon tuottamiseen ja tietojen toimittamiseen. Eli nyt keskitytään tähän avustukseen. Ne on tosi teknisiä muutoksia, mutta sitten myös nämä toimintatavat muuttuu. Eli tämä tietomallipohjainen tuotanto edellyttää muutoksia myös kunnan sisäisiin työprosesseihin. Pitää oppia se uusi tapa tehdä tätä kaavaa tai tietomallia, lupatietomallia, ja myöskin sitten järjestelmät päivittyy. Eli kyse ei ole vain teknisestä muutoksesta. Me voidaan päivittää meidän järjestelmiä vaikka kuinka paljon, mutta ihmisethän niitä käyttää ja ihmiset sen työn kuitenkin vielä tekee. Eli on myös tämmöinen muutosjohtaminen siellä kunnassa. No mikä sitten ei puutu, eli kaavoituksen ja luvituksen ydintyö pysyy ennallaan, eli varsinkin päätöksenteko ja muu pysyy siellä ennalla. Tämä ei sinänsä tuo muutoksia siihen kaavoituksen ja luvituksen substanssityöhön, eli kyse on nimenomaan tiedonhallinnasta ja tiedon muodosta koskevista asioista. Ryhti ei myöskään korvaa niitä kuntien omia järjestelmiä, eli tämä kansallinen järjestelmä toimii enemmänkin tämmöisenä tietojen kokoajana ja jakelijana eri viranomaisille, eli teidän ei sitten tarvitse toimittaa muille viranomaisille jatkossa tietoja, jotka täältä ryhtistä löytyy, eli tiedon toimittamisvelvoitteita muihin viranomaisiin poistuu, että tässä ollaan pyritty toteuttamaan sitä kirjausta, että kun kerran toimitat valtiolle, niin se riittää, eli tämä yhden luukun periaatteen ajattelu myöskin tässä. Ryhtijärjestelmällä ei tehdä kaavoja tai haeta rakennuslupaa, eli tässä ei semmoisia toiminnallisuuksia ole. Mutta Henrik varmaan voi nopeasti kertoa myöskin perusasiat, mitä ryhdistä sitten löytyy. Esimerkiksi kaavoja voi validoida tämän kautta, eli kyllä siellä semmoisia työkaluja löytyy myöskin. Ja maakunnilla ja kunnilla säilyy edelleen valinnan vapaus siitä, eli
voitte hankkia vapaasti ohjelmistoja ja palveluja parhaaksi katsomallanne tavalla, jotta tätä viranomaistyötä voidaan suorittaa nyt päivittyneen lainsäädännön mukaisesti. Eli ryhtijärjestelmää pitää liittyä sitten siirtymäaikojen päättyessä, mutta se, ketä palveluntarjoajia tai tuottajia te käytätte, niin sillä ei sinänsä ole tässä uudistuksessa niin suurta merkitystä, koska ryhti on myöskin järjestelmä riippumaton, kunhan rajapinnat hoidetaan sinne kuntoon ja tieto, jota tuotetaan, on kansallisen tietomallin mukaista, jos vaikka kaavatietoa haluaa toimittaa ryhtipalvelun kautta, joka ei vaadi tieton rajapintaa, niin sitä velvoitetta ei tarvitse sitten myöskään siinä miettiä, että siellä on jonkinlainen rajapinta rakennettu. Eli kunnalla voi olla hyvin erilaisia liittymisvaihtoehtoja ryhtiin. Hyvä. Sitten jos mennään avustuksista hieman eteenpäin, sitä te olette tullut tänne kuuntelemaan. Me ollaan vuonna 2023 avattu ensimmäinen avustushaku, kun ollaan tunnistettu, että ryhtijärjestelmä rupeaa valmistumaan ja me tarvitaan sille myöskin testaajia, jotta me ei sitä omassa poterossamme rakenneta. Niin sen takia avattiin tämmöinen kumppanitestaushaku, eli avustettiin 11 kuntien ja 1 maakunnan liiton hanketta. Ja näissä sitten oli tarkoitus rakentaa niihin kuntien käyttämiin järjestelmiin ja ohjelmistoihin sitä kyvykkyyttä, eli että ryhtiä voidaan testata. Siellä tehtiin rajapintatestauksia ja myöskin sitten testattiin sitä ryhtipalvelua, eli miten se kaavojen validaattoripalvelu toimii ja miltä vaikka karttakäyttöliittymä näyttää. Ja nämä hankkeet on nyt kaikki päättynyt, jotka tuolloin on käynnistynyt. Ja niistä saatiin kyllä hyviä tuloksia, mutta tämä ei ollut mikään kertaluontoinen asia, vaan samaahan sitten tietystikin jatkettiin ja huomaatte varmaan, että täällä näkyy näitä lakipisteitä, eli täällä on tapahtunut uudenlaisia määrittelyjä ja tietynlaisia päivityksiä, niitä on myös tehnyt omalla tavallaan, ei ole tehnyt meidän maallista liikkuvaa, mutta se on iteratiivisesti tehty tätä kehittämistä, eli on tapahtunut asetustasolla muutoksia, joita on sitten muutettu myöskin niihin kuntajärjestelmiin ja ryhtiin, eli koko ajan ollaan muutettu hieman ja parannettu sitä ryhdin vastaanottokyvykkyyttä ja toiminnallisuuksia ja ominaisuuksia sen mukaan, että se vastaa sitä uutta lainsäädäntöä ja asetuksia, mutta myöskin sen perusteella, mitä me saadaan näistä arvokkaista kumppanitestaushankkeista tietoa teiltä kuntien ja maakuntien liittojen edustajilta, että se on sitten käytettävä. No jatkettiin samalla linjalla, koska tärkeää on myöskin saada kaikki Suomessa käytössä olevat ohjelmistot ja järjestelmät kehitykseen mukaan, ja niitä ei pystytty ekalla hakukierroksella avustamaan, niin sitten seuraavalla hakukierroksella avustettiin lisää hankkeita, eli 7 hanketta käynnistyi, ja siellä oli ehkä enemmän painottu rakentamisen luvituksen sitten järjestelmien ja ohjelmistojen kehittäminen. Vastaavanlaisesti käynnistettiin 3. avustushaku, ja siellä avustettiin kanssa teknistä kehitystä enemmän. Sitten meillä tuli Katja-asetuksen päivitys, osa saattaa tämän tunteekin, ja huomaatte varmaan, että meillä on edelleenkin tekninen ohjeistus näistä Katja-asetuksista lausunnoilla. Jos Henrik löytää nopeasti linkin, niin sen voi käydä lisäämässä chattiin. Eli tämä tosiaan on nimenomaan siitä kaavan visualisointiin liittyvistä ja niistä määräyksistä ja merkinnöistä semmoinen tekninen opas, ja asetus liittyy myöskin siihen. Sitten meillä oli 4. avustushaku, ja siellä jatkettiin myöskin teknisen kyvykkyyden kehittämisen luomista, mutta sitten tällä hakukierroksella meille rupesi tulemaan käyttöönottohankkeita jo. Eli semmoisia kuntia, jotka näki, että työkalut on kehitetty jo tarpeeksi pitkälle, eli me voitaisiin ruveta ottaa näitä käyttöön, ja ryhdissähän meillä on jo käyttäjiä, ja Henrik mainitsee näistä sitten omassa esityksessä. Sitten jatkoasioista. Nythän eletään tätä pistettä, eli 2026 avustushaku, ensimmäinen semmoinen on nyt käynnissä, ja tarkoituksena on, että tässä jaettaisiin 3 miljoonaa euroa enintään, ja edelleenkin painopiste on siirtymässä siihen, että sitä toimeenpanoa toivotaan, että tuetaan paljon enemmän kuin sitten näitä teknisen kehityksen hankkeita. Toki ymmärrämme, että sitä teknistä kehitystä joudutaan vielä todennäköisesti tekemään, että kaikki ohjelmistot ei välttämättä ole siinä kyvykkyysvaiheessa, plus että meille on tullut nimenomaan määrityksiä, ja viime vuonna esimerkiksi tuli tietomallin muotoinen tai muu koneluettava rakentamislupa voimaan, ja asetuksessa oli sitten siihen tarkennuksia, joka tuli teknisestä notifikaatiosta ja meni läpi, niin sen myötä joudutaan myöskin muuttamaan ohjelmistoihin
tietynlaisia tietokantoja ja tekemään muunlaista teknistä kehitystä. Ja näitä tuetaan siis myöskin, eli sitä ei ole poissuljettu. Sitten tarkoitus on käydä vähän siirtymäaikojen puolivälitarkastelua, eli katsoa, että mitä me ollaan tähän mennessä avustettu, kuinka monta kuntaa, mikä on näkymä siihen, että 2028 kaikki kunnat saadaan tähän mukaan ja avustusta riittää myöskin sitten jaettavaksi seuraavilla kierroksilla. Ja nyt kun mainitsin tuon seuraavat kierrokset, niin tarkoitus olisi myös pohtia erittäin potentiaalisena vaihtoehtona sitä, että meille tulisi jatkuvan haun menettely, eli ei järjestettäisi näitä avustuskierroksia, vaan se, että tämä olisi koko ajan tämä avustushaku auki tuolla 2027 puolella, ja koko ajan pystyisi hakemaan ryhtijärjestelmän käyttöönottoon avustusta sillä periaatteella, että me saadaan luotua semmoinen tietyt määrämitat täyttävä hakemuspohja teille, että voidaan katsoa, että se on riittävällä tavalla kunta sen esittänyt sen oman ryhtijärjestelmän käyttöönoton toimenpiteet ja se täyttää tietyt vähimmäisvaatimukset ja avustusta voidaan myöntää, koska ollaan tunnistettu, että nämä hakukierrokset on pitkiä ja arviointi näissä on ollut yleensä aika pitkää myöskin, niin se saattaa muodostua pullonkaulaksi siinä, että siellä kunnassa olisi intoa lähteä tekemään tätä uudistusta, mutta sitten välttämättä ei jos sitä rahoitusta haettu vielä, niin ei pystytä. Mutta tärkeä asia, mikä täältä viimeisestä on huomata, siirtymäsäädökset päättyy täysmääräisesti 1.1.2029, vai onko se nyt 2028 viimeiseen päivään mennessä, ja tuosta eteenpäin ei ole mitään avustusta näköpiirissä ainakaan tällä hetkellä näihin, eli tämä on se raha, mikä on jaettu ja ajateltu tähän kuntien ja maakuntien liittojen toimeenpanoon, ja avustusten käyttöaikakin päättyy, eli meidän pitää sitten raportoida tämä valtion hallinnolle korkeammalle tasolle, miten tämän kanssa kävi. Tästä näkyy lakien seuraavat pykälät, jotka käynnistää kunnissa tai maakuntien liitoissa rakennetun ympäristön tiedonhallinnan muutostoimenpiteitä. Kun me puhutaan MRL-uudistuksesta, niin sehän on ollut ihan mittava uudistus, jossa muukin asia on muuttunut kuin pelkästään tiedonhallinta. Mutta tämä tiedonhallinta on se, josta nyt tätä rahaa käytetään näiden asioiden saavuttamiseksi. Eli tästä voi katsoa oikeastaan nuo lait ja pykälät. Ja sitten kun miettii sitä omaa avustushakemustaan, niin voi katsoa silleen, että ne kohdistuu nimenomaan näihin, ne muutostarpeet, mitä siellä kunnassa on ollut. Eli nämä on sieltä sitten erotettu nimenomaan siihen, että ne kehitystoimet ja muutostoimenpiteet, mitä kunnassa tehdään, niin tulisi tulla näistä pykälistä ja näistä laeista. Sitten jos katsotaan hieman kokonaisuutta, eli meillä on momentilla avustukset alueiden käytön ja rakentamisen digitalisaatioon 3 vuoden siirtomäärärahaa, ja tällä momentilla on nyt yhteensä noin vajaa 14 miljoonaa euroa, ja se on jakautunut eri vuosille tällä tavalla, että miten me ollaan saatu sitä käyttöön, mutta tämä on se täysmääräisesti, ja tämä on tarkoitettu nimenomaan siihen, että tämä summa on tarkoitettu kunnille ja maakuntien liitoille jaettavaksi. Ja tällä määrärahalla korvataan siirtymäajan kunnille ja maakuntien liitoille tässä uudistuneessa lainsäädännössä edellytetyt tiedonhallinnan muutoskustannukset. Ja niitä tulee tosiaan niistä lakien pykälistä, mutta jos niitä pilkkoo, niin se tosiaan koskee niitä yhteen toimivia tiedonrakenteita, eli että otetaan ne yhteiset tietomallit käyttöön, sanastot ja koodistot. Ja nämähän on yleensä sisäänrakennettu kaikkiin ohjelmistoihin, niin se, että miten joku tietomalli otetaan käyttöön, niin se on ohjelmistossa löytyy tietystikin siihen se rakenne, millä se otetaan. Sitten tarvitaan niitä tietojärjestelmämuutoksia, joita kuvasinkin tuossa aiemmin, että niitä on avustettu niissä teknisen kehityksen hankkeissa usealla hakukierroksella jo. Ja sitten tulee ne tiedon toimittamisvelvoitteet, eli että se prosessi myös muuttuu siellä kunnassa, että otetaan se työkalu käyttöön, ja uudet työkalut käyttöön, uudet rajapinnat käyttöön, ja minkälainen se nappi siellä ikinä onkaan, missä on se, että lähetä tai toimita ryhtijärjestelmään, tai se vaihtelee ehkä ohjelmistokohtaisesti, että miten se tiedon toimitus siellä sitten tapahtuu. Ja lisäksi pitäisi huomioida digitaalinen turvallisuus, ne koulutustarpeet ja toimintatapamuutokset, mitä siellä kunnassa on. Eli aina näitä digihankkeita on viimeisen vuosikymmenen aikana ollut hyvinkin paljon kunnissa ja meillä valtiollakin, niin se, että aina joskus unohtuu se, että kyseessä ei ole vain tekninen muutos, vaan nimenomaan se, että tässä myös ihmiset tekevät sen työn ja ihmisen toimintatapa muuttuu tässä näin.
pyritään myöskin siihen, että ohjelmisto ei ohjaa meitä, vaan ihmiset ohjaisivat niitä ohjelmistoja ja toimintaa. Mä oon pistänyt tähän meidän momenttitekstin kirjauksen. Meidän ei tarvitse käydä tätä kokonaan läpi, mutta jätän sen tähän esityspakettiin. Tämä on se, mikä on myöskin niin kuin meitä velvoittava. Eli tämän pohjalta VM on myöntänyt meille taas rahaa, jota me voidaan edelleen jakaa teille. Ja tämän momenttikirjausten mukaan pitää siis toimia. Ja täältä näkyy nimenomaan se, että mihin me voidaan myöntää sitä avustusta ja mistä toimenpiteistä niitä voi tulla ja mitä tukiluokkia siellä on. Eli nimenomaan, että siellä on mahdollistettu palveluhankinnat, kouluttautuminen, tarpeelliset matkakustannukset ja henkilöstökustannukset. Mutta ne on avattu tarkemmin sitten myöhemmissä tioissa. Avustuksen myöntämisen edellytyksistä voisin nopeasti käydä muutamat asiat. Eli avustusta voi hakea ainoastaan Manner-Suomen kunnat ja maakuntien liitot. Ja tämä johtuu siitä, että nämä uudet velvoitteet, josta nämä kauniit pykälätkin oli tuohon laitettu, niin nehän kohdistuu suoraan kuntiin ja maakuntien liittoihin. Eli tämän takia myöskin oikea paikka sille rahoitukselle on se, että kunnat, jotka joutuu sitä toimeenpanemaan ja maakuntien liitot, niin saa sitten sen avustuksen käyttöönsä ja vastaa sitä lakien toimeenpanosta. Avustusta voi hakea tällä hakukierroksella yksittäiset kunnat ja maakuntien liitot, tai hankkeet voidaan toteuttaa myös yhteishankkeena, jossa mukana on useampi kunta tai maakuntien liitto. Eli näihin on hieman myöskin vähän eri malleja ollut, ja viime kierroksilla me ollaan ehkä vähän pakotettukin teitä hakemaan yhdessä kimpassa, mutta tästä saimme palautetta, että se on joillekin kunnille aika haastavaa ja vaikeaa, ja ei löydy ehkä sellaista kuntaa, joka on samanlaisessa tiedon hallinnallisessa tilanteessa, niin haluttaisiin hakea siihen käyttöönottoon itsenäisesti rahoitusta, niin tämä on nyt muutettu. Ja taas tämä tärkeä kohta, että ne toimenpiteet, niin niiden pitää perustua sinne rakennetun ympäristön tietojärjestelmälain, rakentamislain ja alueiden käyttölain uusiin velvoitteisiin ja niiden aiheuttamiin välttämättömiin toimenpiteisiin. Eletään valitettavasti aikaa meidänkin valtionhallinnossa, eli että niukkuutta on jaossa. Niin sen takia tärkeä tehtävä on varmistaa myös se, että jokainen kunta pystyy hakemaan tätä avustusta ja sitä on jokaiselle kunnalle käytössä, niin sen takia noissa välttämättömissä toimenpiteissä meidän on pidättäydyttävä. Kyllä, ja hankkeiden tai toimenpiteiden, mitä avustetaan, niin niiden tulee sitten mahdollistaa se rakennetun ympäristön tietojärjestelmän käyttöönotto ja tietomallimuotoisen tiedon tuottaminen. Ja hyvänä ohjenuorana on se, että kun hanke sitten loppuu, niin sen lopputuloksena osallistuvien kuntien ja maakuntien liittojen tulisi ottaa ryhtijärjestelmä käyttöön. Eli että sieltä pitäisi semmoinen ratkaisu saada hankkeen lopuksi. Yes. Seuraavaksi olisi Henrikin vuoro, mutta katson, että onko täällä kommentteja. Joo, eipä ole. Ole hyvä, Henrik, jatketaan ohjelmassa ihan normaalisti. Selvä, kiitoksia Jemina. Vähän muokkasin tuossa diojen järjestystä taustalla samalla, kun kuuntelin sua, että minkälaista tietotarvetta tässä voisi teillä olla. Ja ilokseni huomaan, että on liittynyt ihan alun jälkeen lisääkin vielä osallistujia mukaan. Moi vaan vielä kaikille. Mä oon Saare Henrik Suomen ympäristökeskuksesta ja ajatuksena kertoa muutamia asioita ryhtikäyttöönotoista. Mä ajattelin, että mä kerron vähän sitä tilanteesta, mikä on niiden suhteen tällä hetkellä, ja sitten ihan siitä, että mitkä ne liittymisvaihtoehdot, tiedon toimittamisen vaihtoehdot on ryhtiin. Lähdetään tätä purkaan yhdessä, ja mulla on tuossa chattikin vierellä, että jos teillä herää kysymyksiä, niin älkää epäröikö kysyä. Siksi tuonne toiseen suuntaan välillä vilkuille. Mutta tiivistäen voi sanoa niin, että ne ryhtijärjestelmän palvelut on valmiina käyttöönottoa varten, eli siellä tarpeelliset rajapinnat on, että tietoa voidaan ottaa vastaan valtakunnalliseen järjestelmään. No sitten tiedetään, että se kuntajärjestelmien kehitys on hyvässä vauhdissa, mutta vähän eri vaiheissa riippuen järjestelmästä, ja tämä työ vielä on meneillään, jotta sitten laajasti voidaan ryhtijärjestelmä ottaa käyttöön kunnissa ja maakunnissa. Luvituksen tilanteesta vähän tuossa tarkemmin dioilla, mutta voi sanoa, että esimerkiksi kaavatietojen tallentamiseen ihan sinne tuotantoympäristöön todellisesti niin on lupa noin 20 kunnalla tähän mennessä.
Ja sitten käyttöönotoista kun puhutaan, niin ne on hirveän kriittisiä erityisesti sen ensimmäisen liittyvän kunnan kohdalla, tiettyä järjestelmää käyttävä kunnan kohdalla. Silloin kannattaa katsoa asioita erityisen tarkkaan, varmistaa, että tieto liikkuu siitä tietystä kuntajärjestelmästä ryhtiin sujuvasti ja oikein. Ja sen jälkeen sitten tämä voi olla vähän kevyempi niille seuraaville kunnille liittyy. No, tehtiin pari uutta kuvitusta ja tämä kuva kertoo siitä, että miten alueiden käytön tieto liikkuu ryhtijärjestelmään. Siinä on pari vaihtoehtoa, eli vasemmalta kun lähtee lukemaan sitä, niin siellä on se kunnan kaavoittaja tai muu työntekijä, joka työskentelee alueiden käytön tietojen parissa osana sitä perustyötä. Ja sitten voidaan valita näistä vaihtoehdosta se, että oletusarvoisesti toimitetaan tietoa sieltä kunnan oman järjestelmän kautta niin, että se tapahtuu sieltä järjestelmästä mahdollisimman automaattisesti rajapintojen kautta ryhtijärjestelmään se tiedonsiirto. Ja tämä malli on sellainen, että sieltä onnistuu kaavatietojen, tonttijakotietojen, rakennusjärjestyksen tietojen ja alueiden käytön rajoitusten tietojen tuominen ryhtiin. Ja näistä tonttijakotiedot ja alueiden käytön rajoitusten tiedot on sellaisia, että ne nimenomaan onnistuu vain tämän rajapintatoimituksen kautta sieltä kunnan järjestelmästä. Sitten on tämä toinen vaihtoehto, jossa puhutaan ryhtipalvelusta, eli selainpohjaisesta palvelusta, joka on tuolla osoitteessa. Ja silloin, kun sen kautta toimitetaan tietoja, niin siellä onnistuu tämmöisen lomakenäkymän kautta kaavatietojen tallentaminen, rakennusjärjestysten tallentaminen, ja sitten on tämä Jeminan alussa mainitsema validointimahdollisuus myös, eli ilman mitään tunnuksiakin tai valtuuksia, niin voi siellä validoida kaavasuunnitelmia. 2 vaihtoehtoa, ja näistä sitten käyttöönoton yhteydessä kannattaakin miettiä, että mikä olisi juuri teidän kunnalle sopiva vaihtoehto. Me ollaan ehkä nähty niin, että tuo vaihtoehto 2 selainpohjainen palvelu sopii vaikka pienemmälle kunnalle, jossa kaavoja tuotetaan vähän vähemmän, laaditaan vähemmän, kun taas sitten tuo vaihtoehto 1 on hyvä, jos on massaa ja niin kuin vakiintuneet järjestelmät, niin silloin sopii hyvin. Eli tämä niin kuin alueiden käytön tietojen puolella, ja sitten seuraava kuva kertoo rakentamisen lupatietojen kohdalla, että miten ne toimitetaan, ja tässä se tapahtuu aina sitten sieltä kuntarekisteristä rajapintojen kautta ryhtii se toimitus, mutta kun tässä puhutaan rajapinnoista, niin täytyy muistaa, että kuitenkin se käyttöliittymä, mitä käytätte, on aina se tuttu järjestelmä, joka teillä on käytössä. Eli tämä on pitkälti semmoista niin kuin konepellin alla tapahtuvaa. Siellä polku tosiaan, että asiakas, rakentaja tai rakennuttaja toimittaa niitä tietoja, jotka saadaan asiointijärjestelmään ja vastaanotetaan, käsitellään kunnassa, asiakasta neuvotaan toki ja sitten ne menee sinne kuntarekisteriin teillä kunnassa ja sitten sieltä tosiaan toimitus ryhdi rajapintapalveluiden kautta ryhtiin. Mä en jää näihin hirveän pitkään, saatte tämän aineiston, jos haluatte näitä tioja vaikka hyödyntää jossakin. Nämä on ne vaihtoehdot allakin puolella. Ja sitten vielä siitä tämänhetkisestä tilanteesta. Mä otin tämmöiset oikeastaan meidän vähän niin kuin sisäiset seuranta Power BI-raportit tähän, eli sieltä näkee, että ryhdissä tällä hetkellä tiedontallentajia on 255 organisaatioa, mutta aika iso joukko hyödyntää tällä hetkellä asemakaavan seurantalomaketta, joka on vähän erillinen palvelunsa ryhdissä. Sitten siellä on parisenkymmentä tosiaan kaavatietoja tallentavaa. Toi UI viittaa tuossa käyttöliittymään, eli siihen selainpohjaiseen ryhtipalveluun. Ja nyt sitten kaavatietojen tallentamisessa semmoinen tilanne, että sieltä rajapintojen kautta niin on ihan hilkulla, että muutama kunta lähtee tuomaan voimassa olevia kaavatietoja, mutta tämä luvitus on vielä vaiheessa, niin siksi ne ei näy tässä dialla. Määrät kuitenkin koko ajan nousee jo pientä tasasta tahtia, ja sitten jos vilkastaa sinne, miten tietoa hyödynnetään tällä hetkellä ryhdistä, niin siellä on 30 organisaatioa, jotka
ottaa tietoa omiin tarkoituksiinsa ja niistä 28 on viranomaisia ja 2 on sitten tehnyt jo tämmöisen sopimuksen meidän kanssa julkisten rakennustietojen hyödyntämisestä. Eli käyttöä on jo ja tämä käyttöönottovaihe on meneillään. Siinä on päästy alkuun. No sitten käytiin äsken tuossa dioilla nuo vaihtoehdot, mitä tietojen toimittamiseen on. Ja tämä menee vähän sitten teknisemmälle tasolle, tämä kalvo. Tämä kertoo sitä, että miten se sitten ihan käytännössä siellä konepellin alla toimii. Eli sekä tuohon testikäyttöön että ihan tuotantokäyttöön liittyy hakemukset kummallekin puolelle omansa. Siinä tehdään tämmöinen luvitus ja sitten myönnetään tällainen kuntakohtainen tunnuspari. Me puhutaan sitä Client ID ja Secret nimellä ja erillisoikeudet myönnettyihin rajapintoihin. Eli tietyllä kunnalla oma tunnuspari ja sitten meidän myöntämät oikeudet siihen tiedon toimittamiseen. Ja kun tietoa toimitetaan, se tapahtuu kuntajärjestelmästä ja siinä on sitten tämmöinen oma kunnan liityntäpalvelin, suomi.fi liityntäpalvelin välissä. Siellä tämmöinen kuntakohtainen alijärjestelmä ja sitten meillä vastaparina on meidän Syke-liityntäpalveli ja sitten siellä nämä ryhtitallennusrajapinnat. Ja miksi tästä mainitsen, niin tässä on sitten vähän niin kuin sellaista ensimmäisellä kerralla viriteltävää ja ratkaistavaa, että minkälainen liityntäpalvelin teillä siellä on ja miten haluatteko vaikka tehdä kuntien yhteiskäyttöisen liityntäpalvelimen tai ostaa sitten tämän suomi.fi liityntäpalvelimen vaikka järjestelmätoimittajalta palveluna. Tällä dialla me halutaan se muistuttaa, että aina kuitenkin on se kuntakohtainen tunnuspari, jolla sitten selviää, että kenen kunnan puolesta, kuka kunta on toimittanut ryhtiistä tietoa. Ja vaikka siellä olisikin yhteiskäyttöisiä järjestelmiä, liityntäpalvelimia, niin nämä kulkee siellä aina mukana ja erottelee se. Nyt mä tiedän, että tämä menee vähän niin kuin tarkalle tasolle ehkä jo. Sitten kun olette oikeassa kohdassa, niin tätä kannattaa yhdessä teidän tietohallinnon ja järjestelmätoimittajan kanssa ratkoa. Ja näistä ei sitten niin kuin siinä arjen työssä välttämättä tarvitse kauheasti tietää, kun nämä on kerran kunta ratkaissut. No sitten vielä niistä hakemuksista ja luvista, mitä tässä nousi esille, niin nämä on hyvä tietää, niin kuin suurin piirtein hahmottaa, että mitä siihen liittyy, koska näihin sitten voidaan palata tarkemmin, kun olette oikeassa kohdassa, mutta siellä on tämmöinen testiympäristössä tämmöinen hakemus rakennetun ympäristön tietojärjestelmän tiedon tallennuksen koekäyttöä, pitkä nimi, jonka perusteella sitten kun täytätte siihen oman järjestelmänne tietoja, teidän yhteyshenkilöiden tietoja, niin me myönnetään teille siihen koekäyttöön lupa ja tosiaan se vaatii vähän teknisempiä tietoja, ja jos on vaikka kaavapuolella tarkoitus toimittaa myös sieltä rajapinnan kautta niitä tietoja. Meillä kestää tässä luvituksessa usein 2-4 viikkoa. Se johtuu siitä, että saatetaan joutua vielä vähän pallottelemaan sitä hakemusta edestakaisin ja varmistaa joitain tietoja siihen esimerkiksi ja sitten pyytää Valtorin suunnalta yhteysavaus. Sitten kun me mennään sinne tuotantokäyttöön, todelliseen käyttöön, niin siellä samantyyppinen lupaprosessi sitten siihen liittyen. Ja tähän liittyy sitten vielä erityisesti tuommoiset tietoturvaehdot ja yleiset ehdot, jotka on hyvä käydä riittävän hyvissä ajoin läpi kunnan ja sitten järjestelmätoimittajankin kanssa, että niihin pystytään vastaamaan ja ollaan tietoisia sitten niistä velvoitteista, mitä liittyy siihen käyttöön. Mutta kuitenkin semmoisia niin kuin ymmärrettäviä, aika selkeitä asioita toivoisin, että on siinä ja kannattaa niin kuin siinä käyttöä aloittaessa käydä läpi erityisesti. Tässäkin 2-4 viikon luvitus hyvin todennäköisesti sitten. Ja kun olette oikeassa kohdassa, haluatte edetä tämmöiseen käyttöönottoon, niin sitten meidät tavoittaa ryhtietsyke.fi osoitteesta ja saa nuo hakemuspohjat ja neuvontaa sitten tähän vaiheeseen. Ja siihen mä otin dialle sitten, että se on tämmöinen PDF-lomake, täytettävä lomake, jossa pystyy nämä tarvittavat tiedot
ilmoittaa, niin me pystytään sitten se lupa käyttöön myöntämään. Tässä esimerkiksi oikealla puolella kerrotaan, että minkä tietojen toimittamiseen haetaan lupaa, ja sitten kerrotaan sen oman järjestelmän tietoja, jonka avulla me voidaan pyytää teille sitten Valtorilta se yhteysavaus. Tässä kuva sieltä ryhtikäyttöliittymästä, ryhtipalvelun käyttöliittymästä, eli siitä, minkä kautta voi noita kaavatietoja myös sitten toimittaa järjestelmään. Tähän liittyy sellaiset Suomi.fi-valtuudet, jotka saattaa olla ennestään tuttuja. Niillä sitten ratkaisee kunta, että kuka voi palvelussa asioida. Jos on testikäytöstä kyse, niin silloin se menee pikkusen vielä eri tavalla. Eli jos haluaa testata selainpohjaista palvelua, niin sit siinä kohdassa niin tarvii olla se koekäytöhakemus, mistä äsken puhuttiin, ja siihen saatu lupa. Ja sitten jokainen käyttäjä rekisteröityy tuolla testipuolen palvelussa ja saa tämmöiset henkilökohtaiset tunnukset, joilla pääsee kirjautumaan palveluun. Siinä semmoinen vaihe, että kun on rekisteröitynyt, niin meille ilmoitetaan vain se tunnus, jotta me pystytään tekemään lisäys taustalla olevaan kantaan. Rakentamisen luvituksen siirtymästä semmoinen ajatus, että koko ajan tässä varmistetaan se, että teidän ei tarvitse kunnasta toimittaa tietoja sekä Sykelle että DVVlle, eli näissä on ratkaistu se järjestelmien synkassa pysyminen ja sitten vaan ensimmäisen kunnan kohdalla tarkka testaussuunnitelma ja se käyttöönoton suunnitelma, jotta sitten voidaan sen järjestelmän kohdalla varmistaa, että se tieto liikkuu sujuvasti, ja sitten kun se on varmistettu ryhtiin päin, niin voidaan katkaista yhteys tuonne DVVn suuntaan. Niin tähän ollaan tekemässä tarkempaa testaus- ja käyttöönottosuunnitelmaa vielä kevään aikana, ja se valmistuu sitten syksyksi, jolloin ensimmäiset kunnat on sitten siirtymässä ihan oikeasti ryhtikäyttöisiä rakentamisen luvituksen puolelle. No, tässä tämän dian asiat tulikin oikeastaan äsken tuossa juteltua. Osasinkohan kertoa oikeita asioita käyttöönottoon liittyen? Heräskö teille kysymyksiä? Vinkkinä noi sivut, toi jälkimmäisempi on se ryhtipalvelu, ja sitten tuolta ryhti.syke.fi löytää yleisesti kootusti tietoa ryhtiin liittyvistä asioista. Palataan noihin avustusasioihin. Mä en nyt näe kysymyksiä suoraan. Kyllä, Henrik, kiitos esittelystä. Tässä ei oikeastaan sulle suoraan ole. Toki tuossa oli kyllä Tarjalla kysymyksiä nimenomaan siitä, että jos käyttää tosi paljon niitä kaavakonsultteja, niin tarvitseeko omaa järjestelmää? Sitä vähän tuossa chatissa käytiinkin, ja sulla sattui just olleen siinä vaiheessa ne kalvot niistä eri toimitusvaihtoehdoista, eli että voi käyttää sitä ryhtipalvelua, mikä toimii selaimessa. Joo, se voisi olla silloin esimerkiksi mahdollisuus, ja konsultinkin voi luvittaa sieltä tuomaan tietoja sieltä ryhtipalvelun kautta. Eli sitten niillä Suomi.fi-valtuuksilla ratkaistaan se, että konsultti voi asioida kunnan puolesta. Tai sitten voi olla konsultilla oma järjestelmä, jossa sitten hyödynnetään sitä kunnan tunnusparia, ja sieltä kautta tapahtuu se tietojen toimitus. Että tässä on niin kuin valinnanvaraa vähän myös siinä, että miten toi toteutetaan kunnan tilanteesta riippuen. Joo, ja noista varoittelitkin, että oli vähän teknisiä kalvoja, niin osasta voi nimenomaan sen sanoa, että on sitä konepellin alla tapahtuvaa asiaa, mitä mekin tuodaan tässä esiin, että sitten jos teillä on niitä järjestelmä- ja ohjelmistotoimittajia, joiden kanssa on jo sopimuksia, tai olette pohtinut kenties, että olisi jonkinlaista hankintaa, niin hehän osaa sitten selittää näitä asioita myöskin todella hyvin. Mutta mä laitan
esitykseni takaisin. Tuolla on tietysti yksi, Henrik, jos haluat katsoa chatista. Marjut on kysynyt jätehuollon asioista, niin jos on joku semmoinen, mitä osaisit sanoa, että miten niin kuin ryhtiin liittyy. Nämä ei ole yleisesti, meille ei tule tuommoisia kysymyksiä, mutta voit vilkaista sitä vaikka siinä, kun jatketaan esityksiä. No niin, eli nyt sitten seuraavaksi olisi tarkoitus puhua avustuksen käyttökohteista, eli nämähän on nimenomaan just niitä tärkeimpiä asioita, mitä yleensä kysytään, että no mihin sitä avustusta nyt sitten voi hakea ja mihin sitä voi käyttää. Eli avustuksen käyttökohteilla sitten tarkoitetaan nimenomaan niitä toimenpiteitä, mitä voidaan tällä avustuksella tehdä, ja sitten myöhemmin käydään läpi myöskin, että mistä niitä kuluja voi syntyä, että niitä toimenpiteitä tehdään, eli onko henkilöstökustannuksia vai palveluhankintaa vai muuta. Mutta meillä on listattu tähän 3 tämmöistä pääluokkaa, ja ensimmäinen pääluokka on tämä rakennetun ympäristön tietojärjestelmään liittymiseen kuuluvat järjestelmämuutokset ja hankinnat siltä osin, kun ne koskee nimenomaan näitä ryhtimuutoksia. Eli harva ohjelmisto tai mikään ohjelmisto ei ole sellainen, joka hoitaa pelkästään näitä rakennetun ympäristön tiedonhallinnan uudistuksen asioita, vaan meidänkin tietääkseni kaikki näistä meidän markkinoilla olevista ohjelmistoista ja järjestelmistä on jo aiemmin toiminut kaavoitusohjelmistoina tai luvan hakemisessa, ja niitä on nyt sitten kehitetty vastaamaan tätä uutta lainsäädäntöä. Vähän sama kuin DVV on joskus RH-tietojen yhteydessä saattanut kehittää rajapintoja ja muita, niin sitten järjestelmiä päivitetään. Toki nyt puhutaan paljon isommasta päivityksestä, kun tietomalli muuttuu. Siellä muuttuu sitten myöskin käyttöliittymä todennäköisesti jonkunnäköiseksi. Ja se, millaiseksi se ohjelmisto sitten ikinä muodostuukaan tai tehdään, niin toki sitten vaikuttaa se, että mitä se järjestelmätoimittaja haluaa sille tehdä, mitä palautetta se saa vaikka omilta asiakaskunniltaan ja mihin suuntaan sitä halutaan viedä. Mutta tärkeintä on tosiaan, että sitä viranomaistyötä siellä kunnassa ja maakuntien liitossa pystyttäisiin tekemään, eli luvittamaan niitä rakennuksia ja kaavoittamaan alueita, niin näiden ohjelmistojen pitäisi siis vastata tosiaan ryhdin rajapintakuvauksia, ja sitten niissä pitäisi olla tietokantamallina myöskin nämä meidän kansalliset tietomallimuodot, sanastot ja koodistot. Ja tämä kuulostaa kanssa siltä, että kuuluuko tämä nyt kunnan vastuulle tehdä. Ei tietystikään kuulu, koska kunta harvoin omistaa yhtäkään järjestelmää tai ohjelmistoa. Käsittääkseni Vantaalla taitaa olla Matti-järjestelmä ainut semmoinen, mikä on hyvinkin pitkälti silleen kunnan räätälöity kokonaislaatuinen tämmöinen tiedonhallinnan ohjelmisto, missä sitten näitä teknisen sektorin toimia hoidetaan. Mutta nämähän on semmoisia, että te ostatte näitä palveluna ulkopuolisilta toimittajilta, eikä se ole myöskään kunnan tehtävä kehittää niitä järjestelmiä, mutta koska nämä uudet velvoitteet nyt astuu kunnille, niin on tärkeää, että se kehitysimpulssi myöskin tai se ohjaus tapahtuu sieltä kunnan toimesta, eli niistä ohjelmistoista ja järjestelmistä tulee nimenomaan sellaisia, että kunta pystyy niitä hyödyntämään ja ne palvelee parhaalla mahdollisella tavalla teidän toimintaa ja teidän viranomaistyön suorittamista. Ja nämä kumppanitestaushankkeet, jos niistä haluaa käydä listauksen katsomassa, niin se löytyy Ryhti-sivuilta, niin näissä on kehitetty teillekin varmaan hyvin tuttuja ja tyypillisiä ohjelmistoja, eli siellä on paikkatieto-ohjelmistoja, kuntarekisteriä, sitten nimenomaan, että millä sitä lupaa haetaan, eli niitähän on Suomessa tosiaan 2 niitä luvitusohjelmistoja, ja sitten kaavoitusohjelmistoja on liuta, ja niitähän on kehitetty jo aikoinaan VM-rahoituksella siinä digitukihankkeissa. Ja se taisi olla Kaatio-hanke silloin, ja nyt jatkokehitetty sitten vastaamaan näitä uusia päivittyneitä tietomalleja. Ja tarkoitus on tosiaan, että nämä sitten tulisi hyödyntämään sitä teidän niin kuin jatkotyöskentelyä, että nämä on mahdollisimman intuitiivisia ja toimisi automaattisesti ehkä rajapinnoilla, eli ei tulisi semmoisia turhia tiedon raahaamisia paikasta toiseen. Mutta näitä on nyt tehty jo siitä 2023 vuodesta lähtien. Toki tiedostetaan, että saattaa tulla jotain uutta, ja meidän ehtona ei ole myöskään ollut se, että pitää olla markkinoilla oleva toimija, koska kilpailua emme halua missään nimessä estää. Niin tämä tukiluokka on edelleenkin olemassa, eli nyt sitten, että otetaan näitä käyttöön ja tehdään siellä myöskin sitten teknisiä kehitystarpeita, jos niitä on.
Kyllä, tämä oli täsmennyksenä, puhunkin tuossa edellisessä kalvolla nimenomaan, että mitä se teknisen kyvykkyyden mahdollistaminen on. Ja nimenomaan, että näistä muutoksista ne riippuu pitkälti siitä, miten se kunta tai maakunnan liitto on ratkaissut näitä tiedonottamisvastuita ja kokonaistiedon hallintaa, kuten se äskeinen kysymys siellä chatissa. Eli jos käyttää vaikka tosi paljon kaavakonsulttia, niin onko tarvetta päivittää sitä omaa jotakin ohjelmistoa, niin ei ole. Eli kunta ei tarvitse kaavoitusohjelmistoa silloin, jos siellä ei vaikka oikeasti kukaan kaavoittaja kaavoita mitään. Ja ratkaisuja tosiaan kehitetään parhaillaan, ja sitten uudistuksen myötä kunnilla ja maakuntien liitolla on edelleen valinnanvapaus kehittää sitä heidän omaa kokonaistiedonhallintaa ja miettiä, että miten se ryhtiin liittyminen siinä sitten tapahtuu. Eli niitä ei ole vain yhtä vaihtoehtoa, mutta eikä ole myöskään yhtä ohjelmistotoimittajaa, kenen kanssa sitä työtä tehdään, vaan niitä on monia, ja tällähän myöskin pyrittäisiin siihen, että sitten kun ne tiedot ovat yhteen toimivia ja jokainen ohjelmistotoimittaja käyttää samaa tietomalliratkaisua siellä taustalla, niin sitten myöskin niiden ohjelmistojen vaihtaminen olisi helpompaa, kun tehdään kilpailutuksia tai kunta haluaa tehdä kokonaisuudistuksia, että kilpailuttaa vaikka kaikki järjestelmänsä samalla tai vain yhden osan siitä. Niin se olisi huomattavasti helpompaa, kun siellä ei tarvitse miettiä aineistokonvertointeja sitten eri järjestelmätoimittajien tietomallista toiseen. Sitten tämä toinen kohta, mitä me ollaan avustettu, on ryhtijärjestelmän käyttöönotto ja osaamisen päivittäminen. Eli tämä on se, kun ei tarvitse, että se tekninen kyvykkyys löytyy sieltä jo, tai ainakin sieltä löytyy nimenomaan ne työkalut, joita oltaisiin käyttöön ottamassa, vaikka ne vielä ei ihan valmiita olisikaan. Niin tosiaan, koska ne lainsäädännön aiheuttamat muutokset eivät ole teknisiä, vaan myös ne toimintatavat ja osaaminen päivittyy. Eli avustusta voi hakea kouluttautumiseen, ja myöskin prosessien ja työnkulkujen tarkentamiseen siten, että se tietomallimuotoinen tuotanto, tiedon tuottaminen ja ryhtitoimitukset onnistuu. Sitten yhteistoimintaan ja yhteisten toimintatapojen rakentamiseen. Eli jos teillä on vaikka yhteishanke, niin sen tietää, että siitä syntyy jonkinlaisia kustannuksia myöskin. Ja muutosjohtamiseen ja sisäisen käyttöönoton tukitoimet. Eli toivotaan tosiaan, että tällä saataisiin sitten nimenomaan se organisaation puoli, eli siellä ihmiset kävisi kouluttautumassa tietomallimuotoiseen kaavoitukseen, kouluttauduttaisiin niihin uusiin työkaluihin ja myöskin suunniteltaisiin se, että okei, mitäs ohjelmistoja ja järjestelmiä me tarvitaan, mitä meillä tällä hetkellä on. Voidaanko niiden kumppaneiden kanssa kenties pohtia, että teille tulee uusi versio siitä ohjelmistosta ja se vaan päivitetään, vai onko teillä kenties suunnitelmissa isommat muutokset, että haluatte tehdä isompia kilpailutuksia, uudistaa muitakin ohjelmistoja samaan aikaan, niin tätä voi pohtia myöskin vähän siitä näkökulmasta, että mikä se oma tarve on. Toki siellä voi olla laajempaakin päivittämistarvetta, jotka ei sitten kaikki asiat liity siihen rakennetun ympäristön tietojärjestelmään liittymiseen, niin ne kustannukset tulee sitten erottaa avustushakemuksessa siitä, että mikä on nyt tätä nimenomaan ryhtiasiaa ja mikä sitten on jotain muuta kunnasta tapahtuvaa uudistamista, mitä tarvitsee siellä muutenkin tehdä. Sitten alueiden käytön tietoaineistojen laadun parannus. Meillä on valtakunnallinen tavoite, että me saadaan kaikki kaavat tietomallimuodossa, sille että ne on siellä kunnilla tietomallimuodossa, mutta myöskin sitten löytyisi sieltä ryhtijärjestelmästä ja ryhdin karttapalvelusta sitten kaikki kaavat tietomallimuodossa tai VOOCA-muodossa, joka tarkoittaa sitä, että ne ulkorajat on siinä tietomallimuodossa, mutta siihen on sitten laitettu PDF-nä mukaan se kaavakartta ja sitten myöskin ne kaavaselosteet löytyisi siitä. Niin tätä ollaan tuettu myöskin yhdessä ryhdin käyttöönoton kanssa. Eli täytyy huomauttaa se, että tämä lainsäädäntöhän ei vaadi vanhojen kaavojen muuttamista, koska me tiedetään, että se on iso ponnistus. Se vaatii tällä hetkellä vielä manuaalista työtä ja ollaan tunnistettu se, että vaikka se on meillä tavoitteena, niin tämä rahoitus ei tule siihen kokonaan riittämään. Mutta me halutaan tässä tukea myöskin sitä, että jos lähtee tekemään tätä laadunparannusta, niin sillä voi esimerkiksi opetella tietomallimuotoisen kaavan tekemistä, että jos kunnassa ei vaikka ole tällä hetkellä kaavoitus tai ei ole tulossa vaikka kaavahankkeita, niin sitten voisi pohtia, että tekisikö tämmöisen niin kuin, olemassa olevasta kaavasta tietomallimuodon ja sitä kautta harjoittelisi niitä työkalujen käyttöönottoa.
Ja hankkeen keskeinen sisältö ei voi olla se tietoaineistojen laadun parantaminen, vaan sitä tehdään yhdessä näiden muiden toimenpiteiden kanssa. Ja sitten kun sitä tietoaineistojen laatu on parannettu, eli kaavoja on muutettu siihen tietomallimuotoon tai tuohon VOOCA-muotoon, niin ne pitäisi toimittaa sitten rakennetun ympäristön tietojärjestelmään, eli tämmöisellä ehdolla ollaan tähän myönnetty avustusta. Jotta rajattaisiin tätä hieman vielä selkeämmin, mihin toimenpiteisiin avustusta ei myönnetä, niin sellaisiin, jotka ei aiheudu selvästi tästä rakennetun ympäristön tiedonhallintaa koskevan lainsäädännön uudistuksesta, eikä myöskään semmoista rakennetun ympäristön tiedonhallinnan järjestelmiä ja ohjelmistojen tavanomaisesta ylläpitoon tai kehitykseen tai hankintaan liittyvistä asioista. Ja tällä listauksellahan pyritään selkeyttämään, että mihin avustusta myönnetään ja mihin ei myönnetä, mutta rajanveto näissä on joskus ollut hyvinkin haastavaa, ja itsekin myönnän, että niitä hankkeita arvioituessa meidän on tosi vaikea myöskään sanoa, että mikä siellä kunnassa on oikeasti tarpeellista, niin ehkä vinkkinä kaikille kuulijoille voi olla nimenomaan, että mitä tarkemmin osaatte selittää sen, että miksi tämä johtuu lainsäädännöstä ja on nimenomaan teidän kunnassa tarpeellinen toimenpide, niin sitä parempi se on, kun me niitä hankkeita arvioidaan. Sitten meillä on tuossa myös aiemmasta voimassa olevasta lainsäädännöstä johtuviin toimenpiteisiin, eli TIHA-laista tulee tiettyjä toimenpiteitä tai lakihallinnon yhteistä sähköisen asioinnin tukipalveluista. Tuohonhan tuli muutoksia ja tuolla tarkoitetaan nimenomaan sitä palveluväylää, eli palveluväylän pakollinen käyttöhän poistui nyt sitten lakimuutoksella, olikohan vuoden alusta muistaakseni, ja Ryhti on silti rakennettu palveluväylää hyödyntäen, eli se on tietoturvallinen tapa toimittaa sitä tietoa, niin se on, että palveluväylää tullaan kuitenkin ryhtitoimituksissa käyttämään, vaikkei se laki velvoitteinen olekaan. Mutta tästä voi ehkä sanoa sen, että me tehtiin aikoinaan linjaus siitä, että tällä avustuksella ei korvata noita kustannuksia, koska halutaan olla tasavertainen kaikkia kuntia kohtaan. Ja osa oli esimerkiksi jo hommannut palveluväylän ja ylläpitivät sitä palvelinta. Niin sitten se, että osalle kunnasta tämä korvataan ja osalle ei, niin se tuntuu jotenkin, että helpompi ratkaisu oli sitten tehdä, tai siis ei helpompi, vaan nimenomaan kaikkia paremmin kohteleva ratkaisu oli se, että ei korvata näillä kustannuksilla. Sitten toimenpiteisiin, joihin on saatu jo valtionavustusta. Me ei siis estetä sitä, että kunta ei voisi hakea useamman kerran avustusta, koska meillä on ollut nimenomaan näitä teknisen kehityksen hankkeita, joissa tuli alussa semmoinen ajatus, että mitä jos onkin jo tai on saanut jo johonkin kehityshankkeeseen avustusta, niin voiko sitten saada avustusta siihen, että ottaa ne työkalut käyttöön, niin kyllä voi, mutta me erotellaan tässä se, että jos kunta on mukana jossakin hankkeessa, missä avustusta on myönnetty johonkin toimenpiteeseen, niin siihen uudestaan ei saa. Ja sitten tämmöiset nykytilaselvitykset ja yleiset tiedonhallinnan kartoitukset, niin nämä on kanssa todettu vähän semmoiseksi, että osalla toki näitä on, mutta se, että niitä sitten avustettaisiin suurimmalle osalle tai joillekin kunnille, niin niitä ollaan päätetty, että tällä avustuksella ei voida kattaa. No mistä sitten niitä avustuskelpoisia kustannuksia voi syntyä, jos vaikka mietitään, että ollaan lähdössä tekemään käyttöönottohanketta? Niin henkilöstökustannukset, eli teidän palkkakustannukset, mitä ikinä työtä teettekään siellä kunnassa, niin henkilöstötyötunnit on korvattavia. Voi olla näissä on myös palkattu ulkopuolisia projektipäälliköitä joskus hankkeisiin, riippuen hankkeen koosta, tietystikin laajuudesta ja sitten vaativuudesta, niin projektipäällikkö voi olla joskus ihan paikallaan, mutta jokaiseen kuntaanhan semmoista ei todennäköisesti tarvita, että sinne palkataan vuodeksi projektipäällikkö hoitamaan tämä, että siellä on eri tasoisia vaihtoehtoja tietysti. Sitten ulkopuolisista lähteistä hankitut työsuorituksen, tietämyksen ja konsultoinnin tai vastaavien asiantuntijapalveluiden kustannukset. Nämä on yleensä ollut nimenomaan sitä, että tehdään sen järjestelmätoimittajan kanssa yhteistyötä. Sitten kohtuulliset kotimaan matkakustannukset valtion matkustussääntöjen mukaisesti. Teille varmaan hyvinkin tuttuja nämä matkustussäännöt, koska olette julkisella puolella, mutta tosiaan pitäisi olla jonkinlainen peruste siihen, että matkustaa tarvitsee. Sitten muita mahdollisia kustannuksia tulee viestinnästä, tulosten julkaisemisesta, sitten on pakollinen tilitarkastuksen lausunto, joka pitää toimittaa aina valtionavustushankkeen päättyessä, niin ne on myös korvattavia kustannuksia.
Hankkeiden kustannuksista hieman tarkennusta. Kunnalle tai maakuntien liitolle ei ole määritelty mitään enimmäismäärää myönnettävälle avustussummalle. Me ei ainakaan meillä ei ole semmoisia selvityksiä, eikä myöskään keskustelun perusteella voida vetää johtopäätöksiä, että paljonko mikäkin asia maksaa siellä kunnassa. Eli koska me ei siellä itse operatiivisesti toimita, niin sen takia jonkun avustuskaton määrittäminen tuntui hirveän vaikealta. Ja varsinkin kun hankkeet ovat olleet hyvin erityyppisiä, eli siellä tehdään työkaluja, joita pystyy koko Suomen kuntakenttä ja maakuntien liitot hyödyntämään, ja sitten täällä on yksittäisiä tällaisia kuntien käyttöönottohankkeita, niin niiden kustannustasot vaihtelee aika paljonkin, koska tehtävät työmäärät ovat ihan erilaiset. Ja me arvioidaan tätä avustuksiin varattua summaa jokaisella avustushakukierroksella, ja tosiaan nämä sitten vaikuttaa siihen, paljonko meillä on sitä avustusta jaettavissa ja miten me sitä myöskin suhteutetaan eri hanketyyppeihin. Ja järjestelmäkehityksen yleinen hintataso ja kehittämisen laajuus esimerkiksi, siitä huomattiin nopeasti myöskin, että kyllä se rupesi saavuttamaan semmoista samanlaista niin kuin hintatasoa niissä, että kyllä markkinat sinänsä siinä mielessä toimii, että vaikka meillä on erinäköisiä ohjelmistoja ja järjestelmiä, niiden kehitystä ja kombinaatioa, niin näissä on kuitenkin semmoinen hintahaarukka, joka suurin piirtein rupeaa löytymään ja olemaan silleen tasapuolinen kaikille. Me ollaan katsottu, että meillä on tullut näitä käyttöönottoon tähtääviä hankkeita tai jotka ottaa ryhtijärjestelmää käyttöön, niin siinä semmoinen kuntakohtainen hintataso on vaihdellut 5 000 ja 30 000 euron väliltä. Eli tämä on semmoinen ainut hinta-asia, minkä mä pystyn tässä teille niin kuin sanomaan, mutta tuommoista se on ollut näillä meillä aiemmilla kierroksilla. Ja sitten muistutan vielä, että teitä toki kuntia ja maakuntien liittoja koskee hankintalaki muutenkin, mutta vaikka tätä avustusta käytettäisiin siihen, niin hankintalaki koskee edelleenkin. Eli mekin sitten tarkastetaan sitä, että hankintalakia on noudatettu, kun on hankittu jotain kynnysarvon ylittäviä palveluja. Ja me korvataan ainoastaan arvonlisäverottomat kustannukset ja voi olla tilanteita, joissa ympäristöministeriö myöntää haettua vähemmän sitä avustusta. Sen takia me pyydetään teitä laittamaan avustushakemukseen aina työpaketeittain se hinta. Eli me mielellään oltaisiin semmoisessa tilanteessa, että kun haetaan sitä avustusta, jos katsotaan, että kaikki asiat siellä ei välttämättä ole avustuskelpoisia, niin me ei haluta kuitenkaan sitä koko hakemusta hylätä, vaan tarkoitus on, että jokainen Suomen kunta saa tätä avustusta ja sitä voidaan käyttää, niin se, että sitä ei hylättäisi sen takia, että siellä ehkä jotkut toimenpiteet ei vastaa sitä. Sitten käydään nopeasti hakemusten arvioinnista. Meillä on arviointiryhmä, Suomen ympäristökeskuksen ja ympäristöministeriön arvioista koostuva. Ja tosiaan jokaisella hakukierroksella on vähintään 3 arvioitsijaa. Ja saatetaan hyödyntää ympäristöministeriön ja Suomen ympäristökeskuksen muita asiantuntijoita, että pyydetään sitten joistakin asioista tarkennusta heiltä, koska tämä on laaja kenttä ja asiantuntemusta vaaditaan vähän laajastikin, niin saatetaan pyytää niin sanotusti lausumaan niistä avustushakemuksista oma asiantuntijanäkemys, mutta lopullisen arvioinnin tekee arviointiryhmä ja sitten se viedään meidän johtoryhmään hyväksyttäväksi nämä avustuspäätökset. Ja hankkeethan pisteytetään arviointiasteikolla 1-5. Meidän arviointikohteita hakijoille on esimerkiksi se, että sitä ei erillisesti pisteytetä, mutta etusijalla on aina ne hankkeet, joissa hakijoina on kunta tai maakuntien liitto, jotka ei ole saanut aiemmilla hakukierroksilla avustusta. Tämä sen takia, että tarkoitus on, että kunnat ja maakuntien liitot kaikki pääsevät tämän avustuksen piiriin ja tekemään näitä toimenpiteitä. Kakkosvaiheessa, tai siis toinen hakijoiden arviointikriteeri on hankkeen organisoituminen ja yhteistyö. Ja sitten me arvioidaan myöskin toiminnan toteutusta, eli on hyvä suunnitelma toimenpiteiden seurantaan ja riskien hallintaan. Ne toimenpiteet on selkeitä, realistisia ja toteuttamiskelpoisia. Ja sitten kun katsotaan vähän tavoitteita ja vaikuttavuutta, niin tosiaan se, että se esitetty ratkaisu sujuvoittaa sitä rakennetun ympäristön tiedonhallintaa. Eli siellä kunnassa on mietitty, että miten me toteutetaan nämä velvoitteet ja sujuvoittamisella tarkoitetaan jotenkin, että se on mietitty myöskin, että miltä se näyttää sen kunnan tai maakuntien liiton omassa organisaatiossa olevan tiedonhallinnan ratkaisuna se ryhtitoimitus. Sitten se hanke mahdollistaa sen muutoksen, jolla kaavoitus ja tai rakentamisen luvitus tuotetaan tietomallipohjaisena ja tietoja toimitetaan ryhtijärjestelmään. Eli nämä on nimenomaan ne 2 tärkeitä asiaa, mitä tällä avustuksella tulisi mahdollistaa. Ratkaisu on suhteutettu hankkeessa mukana olevien kuntien tai maakuntien liittojen aiottuun muutostarpeeseen tai tavoitetasoon. Eli se, että
jokainen varmaan ehkä ajatteleekin, että Helsingin kaupungilla saattaa olla hieman raskaampi ratkaisu ja tarve semmoiselle kuin vaikka sitten pienemmällä kunnalla, joka ei kaavoita itse. Toki Helsinkikin käyttää kaavoituskonsultteja, eli siellä on monenlaista eri tarvetta varmana ja yksi ratkaisu ei sovi kaikille. Ja sitten siellä on hankkeessa esitetty tämä tiedonhallinnan nykyinen prosessi ja se, että tosiaan kunta pystyy itse kertomaan, että mitä käytössä olevia järjestelmiä ja tietovirtoja on, eli löytyy se tuntemus ja kuvaus siitä, että pystytään tekemään sitä kehittämistä ja suunnittelemaan sitä muutosta sille, että se toteutetaan. Eli millainen on nimenomaan tietämys siitä nykytilasta ennen kuin lähdetään niitä muutoksia tekemään. Sitten kustannusarviossa ja rahoituksessa meillä on yksi kriteeri, ja tosiaan ne toimenpiteiden esitetyt kustannukset on kohtuullisia suhteutettuna siihen muutostarpeeseen, yleiseen hintatasoon ja muiden hakijoiden esittämiin sekä aiemmilla hakukierroksilla esitettyihin suunnitelmiin. Ja tosiaan huomautan, että eritelkää niitä kustannuksia niihin työpaketeitteen ja toimijakohtaisesti, eli paljonko on vaikka tietyn kunnan osuus siinä avustushakemuksessa. Tämä tosiaan on erittäin tärkeää siinä vaiheessa, vaikka kun me arvioidaan sitä kustannustasoa, jos siellä on joku toimenpide, että okei, tämä on 90% tosi hyvä ja haluttaisiin sitä avustaa, mutta sitten siellä on joku kohta, mikä ei vaikka sopisi nimenomaan tämän haun piiriin, niin me voidaan sieltä sitten avustuspäätöksen erikseen sanoa, että hanke on saanut tosi hyvät pisteet ja se on hyvä, mutta siellä on kohtia, jotka ei ehkä täytä näitä haun vaatimuksia, jotka voitaisiin sitten sieltä ottaa pois silleen, että se kunta itsekin tietää, että tämä työpaketti ei tullut avustettavaksi, niin meidän ei tarvitse arvioida myöskään sitä summaa, mikä se olisi vähemmän mahdollisesti, että hanke pystyttäisiin kuitenkin toteuttamaan. Sitten yhteiskunnallinen hyöty ja tulosten jakautuminen. Avustuksella tehtävä kehitystyö on tosiaan 100% valtionavustusta. Tähän ei vaadita omavastuuosuutta ollenkaan, niin toivotaan ja sanotaankin, että ohjelmistoihin ja järjestelmiin tehtävät uudet toiminnallisuudet tulisi olla sitten maksuttomasti muiden kuntien ja maakuntien liittojen käytettävissä. Ja tämä tarkoittaa nimenomaan siitä, että näissä yhteiskehittämishankkeissa, mitä me ollaan 4 avustuskierroksella todella mittavasti avustettu, niin niistä ei saisi sitten uudestaan periä niistä kehityskustannuksista avustusta. Tämä on ehkä enemmänkin sinne järjestelmä- ja ohjelmistopuolelle, ja uskon, että tämä on aika hyvin ymmärretty, ja meillä on tästä semmoinen konsensus, että näinhän se on. Toki sitten, kun lähdetään tekemään niitä käyttöönottoja, niin siellä tulee lisää kustannuksia, eli tietyt asiat ei ole vaan sillä tavalla, että tästä teille uusi ohjelmisto, olkaa hyvä ja käyttäkää, tai ohjelmistoversio, vaan se nimenomaan, että se vaatii sitä kouluttautumista siihen ohjelmistoon. Myöskin se, että tarkistetaan, että ne rajapinnat toimii jokaisesta organisaatiosta sitten sinne ryhtijärjestelmään, eli vaatii myöskin työtä tässä vaiheessa. Ja sitten saattaa olla jotain asiakaskohtaisia räätälöintejä, jotka ei kuulu myöskin tähän, mutta kunta osaa niistä itse sitten hakemuksessaan kertoa, jos tämmöisiä on. Yes. Sitten ehkä suosittelisin, tämä on mun oma lista, minkä tein, että mitä ennen avustuksen hakemista kannattaa tehdä. Varmistaa, että on jonkinlainen käsitys sitä oman tiedonhallinnan nykytilasta, tietää mitä järjestelmiä ja ohjelmistoja on ja mitä tiedon tuottamisen tapoja on tiedon liikkumista järjestelmien välillä. Ja siitä tulee ehkä sitten se ajatus, että okei, että me käytetään tämmöisiä kombinaatioita kunnassa ja näin me voitaisiin liittyä sitten ryhtijärjestelmään. Tai myöskin pohtia, että tarvitaanko me vai voitaisiinko me hyödyntää nimenomaan sitä ryhtipalvelua. Ja sitten tutustua niihin lakimuutoksiin, eli ainakin niihin pykäliin, mitkä oli tuossa esityksen alussa. Ja sitten kartoittaa vähän sitä henkilöstön osaamista ja roolia, kuinka monta asiantuntijaa meillä on töissä, ketä tämä koskettaa, mihin koulutuksiin niitä olisi hyvä mennä. Riittääkö se, että koulutetaan uuteen ohjelmistoversioon vai tarvitaanko me yleiskoulutusta siitä, että mikä tämä ryhtimuutos on, mitä on tietomallimuotoinen kaavoitus, vähän pohtia tätä näin. Sitten pyytää suomi.fi-valtuudet sinne haeavustuksia.fi-palveluun, eli sillä vain pystyy täyttämään sen hakemuksen, ja kunnan tarvitsee antaa ne suomi.fi-valtuudet, että voi toimia hakulomakkeen täyttäjänä siellä. Sitten me ollaan tehty toimenpideohjelmat yhdessä DigiFinlandin kanssa, noin yleispiirteiset, jotka näyttää suurin piirtein sitä, että mitä kaikkea toimenpiteitä me ollaan tunnistettu, että kunnassa pitää tehdä, jotta ryhtijärjestelmän käyttöönotto onnistuu. Niin suosittelen katsomaan molemmat toimenpideohjelmat, se voi selventää hyvinkin paljon joillekin sitä tilannetta.
Kyllä. Sitten aiempia hakukierrosten hankkeita, näihin kannattaa myös tutustua. Eli me ollaan tuossa vajaalla 8 miljoonalla nimenomaan avustettu nyt lähtökohtaisesti vaan niitä teknisen kyvykkyyden hankkeita, vaikka siellä niitä käyttöönottohankkeitakin löytyy nyt sitten viime vuodelta. Ja tosiaan sieltä näkee ehkä listausta niistä työkaluista ja järjestelmistä, mihin kehitystä on tehty. Ja te voitte käydä katsoa, että löytyykö sieltä vaikka niitä teidän ohjelmistoja ja järjestelmiä. Ja tosiaan tämä saattaa auttaa siinä, että minkälaista seuraavaa steppiä olette tekemässä ja otatteko yhteyttä omaan järjestelmään ja ohjelmistotoimittajaa vai onko lähestymistapa jonkinlainen muunlainen. Mulla on täällä seuraavaksi esimerkkejä avustetuista toimenpiteistä. Mä suosittelen, että me jätetään nämä ehkä sinne loppuun, kun käymme keskustelua ja uskon, että tämmöisiä kysymyksiä tulee. Niin mä annan nyt ennen kuin meidän aika loppuu, niin vuoron meidän suunnittelija Sanna Käyhkölle, jonka kanssa tulette todennäköisesti olemaan myöskin tekemisissä paljon, koska hän osaa tosi hyvin tätä avustusten hallinnollista puolta, niin ole hyvä Sanna. Joo, kiitos. Ihan muutamalla kalvolla käydään vielä läpi tätä hakemista 5. avustushakukierroksella. Eli tämähän on siis avattu tämän kevään haku niin tuossa helmikuun alussa ja nyt sitten maaliskuun loppuun mennessä pitäisi ne hakemukset siellä palvelussa lähettää ja avustus on käytettävissä lähtökohtaisesti tuonne maaliskuun 28 loppuun saakka. Ja kuten sanottu, niin jaossa enintään 3 miljoonaa euroa. Ja sitten tuolla meidän YM-puolen Ryhti-verkkosivulla on tosiaan tällainen usein kysytyt kysymykset-osio, jota kannattaa katsoa. Saatte linkin sitten näistä kalvoista me vaan seuraavaan. Joo, eli tosiaan haeavustuksia.fi verkkopalvelussa tätä haetaan. Ja ei kannata jättää sitä hakemista sinne viimeiseen hakupäivään. Palvelu voi ruuhkautua ja hakemuksen lähettäminen epäonnistua ja valitettavasti viime kerralla meillä muutaman hakijan kohdalla näin sitten kävikin. Asia saatiin hoidettua muulla tavalla, mutta kannustan vahvasti, että olette ainakin muutaman päivän etukäteen lähettämässä sitä hakemusta, niin ei jää ainakaan ihan viime tippaan. Ja todellakin tällä hakukierroksella avustusta voi hakea yksin, eli hakijana on yksi kunta tai yksi maakuntaliitto, tai sitten edelleen voidaan hakea yhteishankkeena, jossa pitää olla hakijoina vähintään 2 kuntaa tai maakuntaliittoa. Ja näiden yhteishankkeiden toteuttamiseen on sitten 2 eri hallintomallia, vaihtoehtoa, joista seuraavissa kalvoissa vähän tarkemmin. Joo, eli tämä ensimmäinen tapa on se, että avustusta haetaan usealle kunnalle tai maakuntaliitolle päähakijan kautta. Niin silloinhan yksi näistä kunnista tai maakuntaliitoista toimii päähakijana, eli niin sanottuna teknisenä hallinnoijana, joka sitten hakee avustusta toteuttaville näille muille osapuolille, eli kunnille ja maakuntaliitoille niiden puolesta. Ja osapuolten täytyy tällöin valtuuttaa tämä päähakija asioimaan puolestaan, ja siihen tarvitaan sitten valtakirja. Ja tällöin kaikki osapuolet on sitten valtionavustuksen hakijoita, ja jos sitä myönnetään, niin myöskin saajia. Siellä valtakirjalla pitäisi käydä sitten ilmi tosissaan se, että osapuolet on valtuuttaneet päähakijan hallinnoimaan hanketta sekä hakemaan osapuolille avustusta niiden puolesta. Ja jos avustusta myönnetään, niin tämä valtionavustuspäätös kaikkine ehtoinen velvoittaa sitten kaikkia avustusta saavia osapuolia. Ja siellä hakemuslomakkeella tulee sitten eritellä, että paljonko sitä avustusta haetaan kullakin osapuolelle. Ja vielä tarkemmin sitten siellä hankesuunnitelma tai projektisuunnitelma liitteellä niin kerrotaan sitten kustannusten ja haetun avustuksen jakaantumisesta. Ja tässä hallintomallissa kannattaa huomata se, että miten noita hankintoja suunnitellaan toteutettavaksi, niin avustuksen käytön kannalta on selkeintä, että yksi näistä osapuolista vastaa hankinnoista. Eli hankintojen kustannukset huomioidaan yhden hakijan, yleensä päähakijan, haettavassa summassa. Mene vaan seuraavaan.
Tässä on hakulomakkeelta muutama kuva, jotka koskee näitä tapauksia, joissa avustusta haetaan tämän päähakijan kautta usealle osapuolelle. Eli täällä sitten tulee eritellä, että kuinka paljon avustusta kullekin osapuolelle haetaan. Ja sen yhteenlasketun summan tulee tosissaan olla sama kuin se hankkeelle haetun avustuksen kokonaismäärä. Ja sitten mikäli tämä tuntuu harhaanjohtavalta, kun siellä hakemuslomakkeella kysytään, että paljonko avustus omaan toimintaan on, niin tässä tämä omaan toimintaan tarkoittaa sitä koko hankkeelle haettavaa avustusta. Me vaan seuraavaan. Ja sitten yhteishankkeille on tällainen toinenkin mahdollinen malli, jossa avustusta haetaan vain päähakijalle. Tällöin sitä avustusta ei voi siirtää näille muille kunnille tai maakuntaliittoille, mutta niiden tulisi kuitenkin aidosti olla mukana sen hankkeen toteuttamisessa ja se tulee osoittaa siellä hakemuksessa ja siellä projektisuunnitelmassa. Joo, seuraavalla. Tässä on vielä siitä, että mitä liitteitä sinne hakemukseen tulee laittaa, niin niitähän nyt ei ole montaa. Sinne tulee laittaa tiedonhallinnan kaaviokuva. Sen liitepohja on ladattavissa sieltä hakulomakkeen linkistä. Ja itse asiassa on varmaan meidän hankeikkunassakin, jos Jemina löytää, niin voi laittaa tuohon chattiin, niin voitte ennakkoon käydä katsomassa sitä. Ja siinä siis kuvataan tiedon liikkumista ryhtijärjestelmään ja mahdollisten rajapintojen ja käyttöliittymien testausta. Ja toinen liite on projektisuunnitelma, joka tulee tehdä annetulle projektisuunnitelmapohjalle, joka myöskin löytyy linkki sieltä hakulomakkeelta ja Jeminan kohta antamasta linkistä myös. Ja jos kuitenkin käytätte omaa pohjaa, niin tulee huolehtia, että kaikki siinä meidän mallipohjassa olevat kohdat löytyisi myös sieltä projektisuunnitelmasta, mitä te käytätte. Jos ei löydy, niin todennäköisesti teille on täydennyspyyntöä tulossa ja sitä kautta sitten lisätyötä sekä teille että meille. Ja sitten oikeastaan tästä äskeisestä liitekalvosta puuttuu vielä ne valtakirjat, että jos teillä on yhteishanke, niin silloin sitten valtakirjat mukaan, mutta ne on mahdollista toimittaa myös vähän myöhemmin kuin tämän haun aikana. Ja sitten vielä tällainen ihan pieni nosto tänne hakulomakkeelle on, sanotaanko, että pyytämättä yllättäen ilmestynyt tämmöinen alueellinen kohdentuminen, niin täältä sitten voi olla joissain tapauksissa vaikea mieltää, että mikä on oikea valinta, mutta valitsette sieltä sitten se, mikä teidän mielestä parhaiten toimii, että sillä ei ole arviointiin vaikutusta. Ja hankkeen nimi kannattaa olla sellainen kuvaava, joka julkaistaan. Kaikki nämä tiedot avustuksistahan sitten löytyy tuolta tutkiavustuksia.fi-sivulta, niin myönteiset kuin kielteisetkin hakemukset osittain. Joo, olisiko tässä nämä muun kalvot muistaakseni? Mikä siellä on seuraava? No joo, avustuspäätöksistä vielä sanon, että me pyritään tekemään ne päätökset ennen kesäkautta 2026 ja tietenkin päätökset tehdään sekä myönteisistä että kielteisistä. Jos päätös on kielteinen, niin päätökseltä löytyy sitten perustelut, miksi näin on. Ja myönteiseltä avustuspäätökseltä sitten avustuksen käyttöehdot ja raportointiin liittyvät ohjeet. Ja tosiaan varmaan siinä alkusyksystä sitten järjestetään avustusta saaneille hankkeille tämmöinen aloitusinfo, mihin kannattaa kyllä osallistua. Ja avustuksen käyttöaika on kirjattu avustuspäätökseen, mikä kannattaa huomioida, jos olette ajatelleet vaikka etukäteen aloitella, niin pääsääntöisesti se käyttöaika, mikä on hakuilmoituksella, niin sen aikana syntyneitä kustannuksia voidaan huomioida. Mutta varsinainen käyttöaika tulee sinne päätökselle sitten. Sitten on vielä tämä viimeinen kalvo, jonka Jemina voi käydä läpi. Kiitos. Joo, kiitos Sanna selkeistä ohjeistuksista. Nuo yhteishankkeet on tuottanut vähän päävaivaa meillä ja myöskin varmaan hakijoilla ja hankkeiden hallinnoijilla se on vähän byrokraattisempaa.
Mutta tosiaan kuntien ja maakuntien liittojen siirtyvän avustuksien reunaehtoja. Tämä on semmoinen vähän niin kuin viimeinen muistutuskohta tästä kaikesta, mitä me ollaan käyty läpi, joiden kanssa kannattaa lähteä sitten tosiaan hakemusta pohtimaan. Eli tosiaan muutoskustannukset, mitä tästä tiedonhallinnan uudistuksesta tulee, niin nehän korvataan kertaluontoisesti ja täysimääräisenä. Eli tosiaan tähän saa kertaluontoisesti avustusta ja se on 100%, kun tosiaan nämä on sitten hakemuksessa eritelty ja myöskin perusteltu, että kustannukset on tarpeellisia ja muodostuu siitä lainsäädännön aiheuttamasta muutoksesta. Ja ainoastaan kunta tai maakunnan liitto voi olla avustuksen saaja. Eli hankkeessa voi olla nimenomaan niitä palvelunhankinnan kautta muita tahoja mukana, mutta ne on sitten ostopalveluja. Eli tämä valtionavustus siirtyy vain kunnille ja maakuntien liitoille myönnön kautta. Ja kustannukset huomioidaan sen toteuman mukaan, eli me maksetaan vain toteutuneita kustannuksia vastaan avustusta, pois lukien avustusta pystyy hakemaan ennakkoa 30% haun yhteydessä, eli siinä kustannusvälilehti lomakkeella sieltä löytyy se, että hakee ennakkoa. Niin silloin maksetaan tosiaan ennakoivasti ja sitten pystyy huomioimaan sen, tai se raportoidaan sitten jälkikäteen sen avustuspäätöksen ehtojen mukaisesti. Ja ne avustuskelpoiset kustannukset voi syntyä vasta avustuspäätökselle kirjattuna käyttöaikana, ja se on yleensä nimenomaan se, että kun se hanke päättyy ja sitten ennen kuin se hanke alkaa, mutta toki siihen vaikuttaa se, että missä vaiheessa me saadaan ne avustushakemukset käsiteltyä ja myönteiset avustuspäätökset tehtyä, niin tosiaan me kirjataan sinne avustuspäätökselle se käyttöaika, että jos vaikka sattuisi olla, että joku on laittanut sille, että hanke alkaa 1.5.2026, mutta meillä on vaikka hankkeiden arviointi vielä kesken, niin sitten me ei voida ehkä sitä päivämäärää siihen laittaa, mutta se on jotain lähellä sitä, kun nämä avustuspäätökset tulee, tai näin se ainakin aiemmilla kierroksilla on ollut. Ja tosiaan tuotokset ja tulokset tulee jakaa muille kunnille ja maakuntien liitoille. Tämä nyt on yleensä, kun toimittekin julkisella sektorilla kaikki, niin aika semmoinen perusolettamus, että kaikki mitä tehdään julkisella rahalla, niin myös sitten jaetaan muille. Eli loppuraportit tulee julkiseksi, ja jos tehdään jonkinlaisia malleja tai toimintatapoja, niin niitä halutaan myöskin sitten jakaa tälle yhteisen hyvän hengessä. Täällä on vielä Bun ja Sannan yhteystiedot, mutta mä saatan jättää nämä kyllä sitten tuonne chattikenttään. Me ollaan vastattu aina kysymyksiin ja pyrin, varsinkin kun on hakuaika, niin pyritään siihen, että näihin vastataan niin kuin ensisijassa, kun tulee hakua varten jotain kysymyksiä. Mulla on oma henkilökohtainen tavoite, että jotenkin saisimme tehtyä semmoisen hakukierroksen, että kaikki saisivat avustusta, eli että me ei hylättäisi yhtäkään hakemusta, kaikilla olisi selkeät ohjeet ja toimenpiteet, mihin avustusta haetaan, niin toivon, että tällä hakukierroksella myöntöprosentti olisi hyvinkin korkea, että ei tarvitsisi tehdä hirveästi siinä sitten karsintaa tai valintaa. Toki se rahamäärä meitä hirveästi kyllä velvoittaa, että jos tulee yli 3 miljoonalla, niin sitä ei sinänsä lisää ole, koska sitä halutaan myöskin jättää sitten muille mahdollisuus hakea sitä avustusta, jotka ei vielä tässä vaiheessa ole siinä valmiudessa, että pystyvät. Nyt mä katson, että tässä on ollut hirveästi meillä asiaa. Meillä on semmoinen 22 minuuttia aikaa jäljellä. Katsotaanpa chatin puolelle ja sitten voidaan palata esityskalvoihin. Mutta tässä vaiheessa mä katkaisen nauhoituksen, niin kuin lupasin, niin päästään sitten jatkamaan tätä keskustelupuolta. Joo, kysymyksiä on tosiaan tullut jonkun verran tuossa